Me vedetään teille vielä, ei voi sanoa illan viimeinen, vaan iltapäivän viimeinen meidän puolesta ja sitten esiintyjät jatkuu. Tää on tämmönen mystinen ruotsalainen kansanlaulu, ehkä jollekin teille tuttu. Virittäminen on aina joskus silloin tällä pointilla. Virittäminen on ihan mahtavaa. Siinä aika kuluu, nimittäin virittäjällä. Viritätpä sun kahuudia tässä aikaa. Siinä vähän joo. Tää oli näistä D-duurista. Mun pitää vähän laskee virettä. Noin. Sit mennään. Kato mitä tosissani pääsee kossa. Kiitos teille erittäin paljon ja hyvät iltapäivän jatkuu. Jussi Lampi, Marko Maa.